Järvi, ennen kuin päästän sinut ääneen, niin käydään katsomassa vähän toisenlaista soveltavaa taidetta. Nimittäin tässä kehitetään päiväkodin työntekijöitä afrikkalaisen djemberummun rummutuksen tahdissa. Afrikkalaisesta perinteestä, kun katsotaan tätä rummun soittoa, niin se on aina vuorovaikutusta ja dialogia. Meillä on aina jotain ja sitten meillä on tyhjä. Ja se tyhjä on oleellinen osa sitä rytmiä, koska se jättää sen tilan sille dialogille ja keskustelulle. Semmoista, mitä me tarvitaan joka päivä, on tämmöistä luovuutta, kun tilanteet on nopeita, vaihtelee, on sijaistarpeita, on erilaisia lapsiryhmiä. Tässä oli yksi tavoite, semmoisen luovuuden kehittäminen. Ja sitten myöskin semmoinen niin kuin hyvä yhteishenki, että tulee hyvää lasten kasvatusta, kun on niin kuin henkilökunnassaan hyvä yhteistyö. Krista Petäjärvi, sä oot siis soveltavan taiteen ammattilainen. Minkä verran sä uskot, että tää tulee kasvamaan lähivuosina bisneksenä? Bisneksenä? No mä ajattelen, että se tulee kaikella tapaa kasvamaan, myös niin kuin markkina-alueena. Että se tarve taiteelle tällä hetkellä yhteiskunnassa on niin valtava, niin kuin ihan kaikkialla, vaikka siellä mielenterveyskuntoutujien parissa, tai kouluissa, tai päiväkodissa, kaikissa työyhteisöissä. Se tapa, miten me ollaan yhdessä ihmisinä, niin se on ikään kuin murroksessa, ja siihen sitä taidetta tarvii soveltaa ja halutaan soveltaa. Ja nyt jollain tavalla herätty siihen, että ahaa, sitä voidaan siis hyödyntää. Ja kyllä mä uskon, että se on niin kuin, ikään kuin nyt ollaan semmoinen alkuräjähdys siihen saatu ja se tulee kasvamaan valtavasti. Näin mä myös toivon. Mä jotenkin laittaisin nyt näitä asioita kauheasti vastakkain. Että mun mielestä se, että meillä on Suomessa vapaa, itseisarvoisesti tärkeä taide ja kulttuuri ja sillä edellytyksiä. Ja sen yhtenä niin kuin positiivisena sivuvaikutuksena on se, että se sen lisäksi vielä tuottaa meille hyvinvointia eri muodoissa. Eli pyritään tietysti pitää pyrkiä siihen, että meillä on edellytyksiä taiteen avoimelle vapaalle taiteelle ja sitten myöskin sille, että siitä pääsee mahdollisimman moni osalliseksi. Mä haluan kysyä itseisarvoinen taide heti, jos puhutaan, että mitä se niin kuin on. Mitä sillä tarkoitetaan? No ainakin sitä, että ei aseteta rajoitteita taiteen tekemiselle eikä niin kuin puututa varsinkaan mikään poliitikkoina. Tämä on mun mielestä siinä mielessä vähän vaikea, että kaikki nämä esimerkit on loistavia. Ja siis mä kannatan sitä, että mahdollisimman paljon taidetta ja kulttuuria arjessa ja mieluiten niin, että tuodaan taide ulos laitoksista, mutta myös niin, että viedään ihmiset sinne laitoksiin, koska ihan turhaa myöskin synnytetään sitä pelkoa tavallaan laitosten suhteen, että miksi Kansallisteatteri olisi jotenkin pelottavampi paikka kuin sun teatteriesitys siellä mielenterveyskuntoutujien kanssa. Mutta mä ehkä pelkään vähän sitä, että jos tavallaan antaudutaan tälle logiikalle, mistä puhuit, että kaikki pitää olla mitattavissa niin kuin taloudellisen lisäarvon kautta, että se tuottaa jotain muuta hyötyä. Niin onko meillä yhtäkkiä sitten enää jäljellä mitään sellaista taidekeskustelua, missä ikään kuin voidaan aidosti puhua myöskin siitä, että turvataan sen autonomisen itsensäarvoisen taiteen toimintaedellytyksiä. Ja silloin mä ainakin itse puhun ihan perus, niin kuin, millä sä elät taiteilijana esimerkiksi, apurahat, sosiaaliturva, eläketurva. Mennään vähän taaksepäin näissä soveltavissa taidehankkeissa.